Joo, tuossa noin. Oikein hyvää jouluaattoiltaa teille kaikille arvoiset radiokuuntelijat. Tässä ollaan nyt pukkia pelkäämässä. Joo, mutta ensin pitää aina jouluna hoitaa ennen pukin tuloa. Joulusauna pois alta. Joo, ja tässä minä ihan vain, että arvoiset radiokuuntelijat, tiedätte missä ollaan, niin heitän hieman tuosta löyä. Noin. Ops, kylläpä se antaa sieltä oikein selkeä kipristä. Joo, tämä on kuulkaa sellainen, että tämä on minun joulunumero 82. Joo, ja täytyy sanoa, että aina vaan paranee. Ja tämä paikka, missä tämä huikea sauna on, tämä on kelhonkari ja tuommoinen voisin sanoa, useammankin miehen mentävä. Tämä on Korvatunturin vieressä, Korvaniemessä, ja tuolla kuulkaa kiuas hohkaa kivet punaisena, ja tuossa akkunassa lepattaa kynttilä, ja sen verran, että näen, että ulkona on ihana lumisade, ja lattialla kuulkaa olkia, joo, ja kuulkaa täällä on, muuten tunnelma on katossa, ja kohta tänne tulee minun ensimmäinen vieras, ja hänen pitäisi olla tasavaltamme presidentti, Martti Ahtisaari. Joo. No niin, tässä minä nyt sitten olen. Joo, arvoisa tasavallan presidentti, jos saan pyytää teitä tänne ylälauteelle. Joo, minä tulen hyvin mielelläni sinne, kun tässä... Kylläpäs nämä oljet nyt pistää jalkapohjia, mutta eiköhän tästä jollakin tavalla selvitä, niin tulla tänne. Jos saa istahtaa näin oikein tämän Nilo Tarvajärven viereen ja toivottaa samalla oikein hyvää joulua. Se oli varsin otettu tästä, että sain kutsun tällaiseen joulusaunaan ja olin oikein mielissäni, niin kuin sanotaan. Joo, tämä on täytyy sanoa, että ilo on kokonaan minun puolellani, herra tasavallan presidentti. Olisin nyt tässä, kun olen myös koulutukselta, niin saunavajuri, ja haluan tässä yhteydessä ojentaa teille tämän löylykauhan, ja samalla pyytää, että te toimisitte tämän jouluaattosaunan tämmöisenä löylymestarina, jos noin sopii. Kyllä sellainen asia sopii minulle ilman muuta, ja jos tuosta vielä vähän kokeilis. No, joo, sehän antaa oikein vihaisesti sieltä, ja tällainen se joulusauna pitää ollakin. Joo, tosiaan täytyy sanoa, että minun selkäni on nyt vähän niin kuin grillikylkeä on sen verran kyllä löylyä. Mä olisin kysynyt, onpas kuuma, presidentti Matti Ahtisaarelta, että liittyykö jouluun mitään semmoisia eriskummallisia muistoja? Kyllä sellaisia liittyy jouluun, niin kuin hyvin tiedätte, niin minä olin työtehtävissä Namibiassa jokunen vuosi sitten, ja minua ruvettiin kutsumaan siellä rasistiksi. Ja rasistiksi? Kuinka se voi yleensä olla mahdollista? No kyllä se on, nimittäin minä olin vietin muutaman joulunkin siellä ja sitten vähän noin zum Lieben auf Kunst sanoin huolimattomasti, että ainoa asia, jota minä kaipaan täällä Namibiassa, niin se on valkoinen joulu. Ja siitä nämä ihmiset olivat perin onnettomia ja minä huomasin tehneeni hyvin suuren tämmöisen suorastaan kardinaalivirheen ja että tällaista. Joo, tässä muuten täytyy sanoa, että tuo on aikamoista. Muuten tämä rasismi on semmoinen asia, että me palataan vielä tämän joulusaunan yhteydessä tähän muutamaan kertaan. Mutta, anteeksi, saanko mä taas vähän heittää löylyä tuonne noin? Noin. Joo, nyt ei vaan mennyt. Arvoisat kuuntelijat,
löylykauhan väärälle miehelle. Tässä kohta on vain yksi mies ylälautia. Mutta nyt meillä on tuossa vieraaksi oikein tämmöinen rokkikundi, jos sanotaan. Mä en nyt ole varma, miten tämä nimi lausutaan, mutta se kirjoitetaan Andy McCoy. Ja hänen pitäisi olla ihan tuossa oven suussa jo. All rightsika, tosi nostaa ulos täällä joulusaunassa. Mun täytyy sanoa, että mä oon todellakin burnout. Mun eilinen päiväkin oli tosi kova. Mä olin ensiksi aamulla soundcheckit, sit mä olin McDonald'sit, sit mä olin backstageillä, sit mä olin mun friendillä. Ja sit mä olin vielä Räkämalmin kanssa röökillä. Mä oon tosi burnout. Joo, tää on tuttu sana tämä burnout, kyllä. Herra tasavallan presidentti, tämä on siis taiteilija Andy McCoy. Minä tunnen hänet hyvin selkeästi ja täytyy sanoa, että minun poikani, joka toimii Amerikassa basistina, niin minulla on tätä kautta kyllä myös yhteyksiä tänne kitaramaailmaan, että oikein hauska tutustua teihin, McCoy. On raitsikka, musta on kanssa nasta puristaa pressan kättä ja toivottaa hyvää joulua sulle. Joo, tämä oli muuten hieno tapaaminen, täytyy sanoa. Nyt mä haluaisin kysyä sulta, Andy, onko sulla joku tämmönen erikoinen joulumuisto? Joo, siis mulle tulee semmoinen erikoinen jouluun liittyvä muisto, kun mulla oli meille kotiin tuli joulupukki, kun mulla oli Freudian systereitä, niin se joulupukki oli jostain saanut tietää kai mut siltä, että mä en ole ehkä koulussa niin kauhean aktiivinen, niin se pukki kysyi multa, että mikset sä Antti koskaan viittaa? Niin mä vastasin sille joulupukille, että mä en voi viitata, kun muuten mun rannekello putoo kainaloon. Apropoo, mulla olisi yksi kysymys, mikä mun on vaivannut koko ajan, että minkä stadin valot tuolla välkkyy tuolla taivaalla koko ajan? Joo, mä sanon sulle nyt, Andy, että ne eivät ole mitkään stadin valot, vaan se on täälläpäin näkyvä valoilmiö, jota kutsutaan revontuliksi. Joo. Mä dikkaan, niin se on todella hyvät värit noissa. Joo, mutta kukas siellä kolistelee nyt ovella? Se olen minä ja minä olen Voutilaisen Pertti ja tuli vaan sanomaan, että oikein hyvää joulua ja että Merita Pankki on ihan hyvä pankki. Jaha, olipa siinä noin mutta tällaista kai se pankkielämä nykyään sitten on. Joo, mutta meillä on jo uusi sauna ja täällähän on Littmasen Jari loistava, voisin sanoa jalkapallotaiteilija. Jari, yksi pyyntö olisi tuonut, että jättäisitkö ne nappulakengät sinne pukuhuoneen puolelle? Joo, meillä on semmoinen hiljainen sopimus, että ei saunaa nappulakengät jalassa. Joo, ole hyvä ja tänne ylemmäs sitten. Joo, mä olen presidentti Martti Ahtisaari, terve vaan. Saako heittää löylyä? Niin mä olisin, upsko sieltä taas tulee kovin, kysymys sinulta Jari, vaan ihan noin sun liipenaf kunst sellaista asiaa, että kun teillä oli sitä panatinaikkosia vastaan siellä Kreikassa se ottelu ja sinä teit varsin hienon maalin, niin voisitko kertoa, miten se tapahtui? No joo, se oli mun, mä syötin Kluivertille ja Kluivertti syötti Frank Riburille ja Frank Ribur syötti Ronald Ribur syötti mulle ja mä tein maali. Ja niin juuri. Tällä tavalla mä ajattelinkin, että tuo maali varmaan syntyi, että se oli niin hieno ja
sellainen niin kuin salama kirkkaalta taivaalta. Joo, minä muistan tämän saman vaalin. Se oli todella upea. Minä olen aina itse ollut henkilökohtaisesti jalkapallon suuri ystävä. Minähän opin esimerkiksi saksipotkun vuonna 1939. Joo, ja hyppäsin saksipotkulla 1,60 m, mutta Adolf Ehrnrooth, nykyinen jalkaväen kenraali, hylkäsi sen, koska se oli tuota noin mantteli päällä hypätty. Joo. Ja mutta nyt tuota tuollaiset vanhat asiat pois, ja taas meillä on täällä uusi vieras. Hän on meidän tuota valtioneuvos Johannes Virolainen. Oikein tuota noin tervetuloa tänne tuota saunan puolelle. Minä kiitän kovasti tuota, saanko sitä shampoa jättää mihin täällä? Joo, kuule, sä voit jättää sen shampoon, joo, jätä siihen vain, siihen nurkkaan. No, mites kuule Jussi, me ollaan sun kanssa tämmösiä, niin kuin voitais sanoa, samanikäisiä rottweilereita. Joo, niin kuule Jussi, onko sulla tuota, joo, sä varmaan tunnetkin nämä muut, ketkä tässä lauteella on, tässä on, joo. Kyllähän meidän nämä pojat tunne kaikki, paitsi tätä mie tiedä, kuka tää on, tää voi olla tää huopahattu päässä. Jos et sä mua tunne, mä voin kertoa sulle, että mun Andy McCoy. Jaa, se on, jaa, että Andy McCoy, no juu. Niin kuin täytyy sanoa, että vanha Karjalan sananlaskukin sanoi, että hiki pintaa vaikka syvä märkänne, niin tuota, sitä taustaa vasten me ymmärrän oikein hyvin tänne. Jos me saan pyytää tätä huopahattumiestä siirtämään näitä teräviä polvia vähän, että mekin mahu tähän istumaan. Right, have shit. Joo, kuule Jussi, mulla tuli tommonen asia mieleen tässä, että puhuttiin tästä noin, meillä oli vähän teemana tuossa aikaisemmin, vaikka noin, se ei niin joulu liitykään rasismi. Oletko sä kohdannut tuon vaiherikkaan elämäsi aikana minkälaista tuommoista rasismia? Tietysti täytyy sanoa, että rasismi on minullekin tuttu sana. Ja nyt minä tietysti haluaisin lähettää tietysti ensimmäisen tästä terveisiä Uosukaisen Riitalle ja Topille, jonka luona minä olin tuota saunomassa. Se olisi Topi mielellä ottanut tännekin mukaan, mutta Riitta sanoi, että hän tarvitsee pesiä täällä, että Topi ei minnekään muualle lähde. Niin, täytyy sanoa sellainen asia, että silloin kun minä täytin 82 vuotta ja meillä oli aika isot kekkerit siellä, ja eräs nuori mies sanoi sitten minulle, että kuule Jussi, nyt sä olet sitten vanha. Ja tuota, minä sanoin hänelle, että ei ketään saa sanoa vanhaksi, vaan pitää sanoa, että on kronologisesti ansioitunut. Ja tuota, tätä vanhaksi sanomista minä sanoisin, että siinä oli tämmöinen niin kutsu sosiaalinen rasismi vallalla. Jaa, tuo muuten Jussi tämä kronologisesti ansioitunut, niin tuota, tästä minäkin pidän. Joo, minä noin entisenä arvean ihmisenä osaan kovasti arvostaa juuri tätä kronologisuutta. Joo, tämä oli minunkin mielestä hyvin hienosti sanottu, ja minä olen aina arvostanut tätä meidän valtioneuvosta. Joo, mites Jussi, minä olen aina ihmetellyt, että sinä elät rakkausavioliitossa, ja se on minullakin sama ongelma, niin tuota, eikö tämä Arthur Miller ole joskus sanonut niin, että kuinka kukaan voi elää kenenkään kanssa, kun tajuaa kenen kanssa elää? Jaa, onko tällä tavalla sanottu? Joo, oho. Ja sitten kuulkaa, seuraava vieras on ralliautoilun maailman mestari, oikeata, Tommi Mäkinen. Tommi, kuule, tuota noin, yksi taas semmoinen nöyrä pyyntö. Voisitko jättää sen ratin sinne tuota pukuhuoneen puolelle? Laitat sen sinne roikkumaan, joo. Ja sitten meillä on tuota semmoinen hiljainen sopimus täällä, että saunassa ei sitten päristä. Joo, tuota noin hyvä Tommi, tule. Istutko sinne? Sä varmaan tunnetkin nämä kaikki, että tässä on Ahtisaari presidentti, taiteilija Andy McCoy ja Johannes Virolainen. Joo, ole hyvä ja istu.
Joo, erittäin hienoa, että pääsi tällaisen ralli tähän viereen, kun Tommi Mäkinen. Minä olisin siltä Tommi kysynyt sellaista asiaa, kun minä joskus, kun minä siellä Viron perällä traktorilla pellolla annan mennä pienessä luistossa, niin minun tulee väliin sellainen tunne, kun minä olisin itse Tommi Mäkinen. Niin kerrohan nyt, että miten tämä männy vuosi oikein meni. Se oli hirmu hyvää vuosia ja auto pelasi hirmu hyvin ja oli paljon nappikisoja, että hirmu hyvin meni, että meillä ei ollut, varmaan ajettiin kaiken koviteen, kun tultiin maailmanmestareiksi ja ainoa mikä oli, niin USA-Seelannissa oli EK12, niin kilsa 1,5 alun jälkeen oli pieni nyppy, niin sen takana oli joku jättänyt niin kallion keskelle tietä, että siihen tärähettiin ja auto pelasi hirmu hyvin, mutta aina kun ja kääntyi oikealle, niin vasen takainalo nirhas hirmuisesti, että ei muuta kuin ajo haalari auki, niin vasemmassa keuhkossa saa 50 litran vesikello, mutta auto pelasi hirmu hyvin, ettei ollut mitään vaikeuksia, että oli muuten ihan nappikisa, että englanniksi on sama, että road was little slippery, but race was good. Sori ihmiset, mä haluan toivottaa kaikille hyvää joulua ja rauhallista mieltä ja suvaitsevaisuutta ja antakaa ihmisille tilaa. Sitä mä voisin pyytää just tässä tilanteessa, kun tämä presidentti ja tämä jalkapalloilija niin on likistänyt mut tänne ylälauteelle. Mulla on vähän sellainen tunne, kun mä olisin joku meatwursti viipali jonkun Graham-sämpylän välissä. Kyllähän tässä tilaa tietysti annetaan, kun siirretään vaan näitä istumalihaksia. Ja minä tässä samassa yhteydessä haluaisin myöskin toivottaa ihmisille oikein hyvää joulua ja on ollut ilo työskennellä teidän kanssanne. Ja minä olen ehdottomasti sitä mieltä, että me olemme menossa hyvään suuntaan ja ihan rauhallisilla mielillä viettäkää joulua vaan näin. Mä haluan toivottaa kaikille jalkapalloilijoille ja jalkapalloilijoystäville oikein hyvää joulua ja erittäin maalirikasta tulevaa vuotta. Minun mielestä on erittäin tärkeä asia tämä, että vietetään joulua. Se on myöskin sitä, että osata hiljentyä kanssaihmisten äärelle ja osoittaa sitä rakkautta ja kunnioitusta, joita heitä kohtaan tunnetaan. Jaa, kyllä täytyy sanoa, että kyllä valtioneuvos on aina valtioneuvos. Osaa muuten asettaa sanansa noin upeasti, se oli melkein kuin runoa. Ja nyt täytyy vaan sanoa, että nyt tämä ilta täällä Korvatunturin kupeessa, Korvaniemen joulusaunassa, jouluaattosaunassa on lähestymässä loppua, mutta arvottaisi mitä. Vuoden kuluttua on taas uusi joulu. Joo, ja silloin taas tavataan ja arvatkaa, tässähän on vielä tietysti lahjat ja kaikki vielä edessä. Tämähän oli vain tämmöinen puhdistautuminen. Joo, oliko siellä Mäkisen Tommilla jotain? Sitä olisin sanonut vaan, että hirmu hyvää joulua kaikille ja toivottavasti kaikki pelaa hirmu hyvin ja tulee ihan nappijoulu. Radioteatteri esitti ohjelman Pukkia pelätessä. Tuttujen suomalaisten kanssa studiossa oli Jukka Puotila. Toimitti siis Riikka Rahi.